Ja oikein hyvää päivää taas, arvoisat katselijat. Oi hemmetti. Langat on edessä, kaikki langat. Noniin, kello on jotain yöllä. Myöhäinen ilta ja mä päätin, että nyt lähdetään taas pelaamaan orja, koska siitä on vähän aikaa, kun ollaan pelattu. Ja muutenkin nauhoitukset jäänyt vähäiseksi näin viime aikoina. Mutta tosiaan uusi alue täällä ja me ollaan pieni ihmepupunen valkopupu ukkeli. Ei mitään hajua, et mitään ei oo. Miten tätä peliä enää pelataan? Jau. Noi. Ilmeisesti meidän pitää niinku... Kyllä. Käyttää järkeä tässä touhussa. Tarvitaan happea ja kaikkea. Kaikkea täällä tarvitaan, mutta oikeastaan... Miten siitä on oikeasti pitkä aika, kun mä niinku tuntuu, että en ole nauhoittanut niin pitkä aikaa, että mä oon ihan jäässä. Jäässä saman tien. Ja muutenkin vähän semmonen, että pitkä aikaa, tai miettinyt tässä, että mitä mä nauhoittaisin, kun ei mikään tunnu oikein sellai toden totta niinku iskevän. Että ei hemmetti, nyt mennään pelaamaan kuukausi tota peliä. Tuntuu, että se on nyt vähän jäänyt se semmonen into. Tänne sitten vettä. Jonkun verran mä tätäkin aluetta ja vissinkin pelasin, koska musta tuntuu, että mä muistan jotain tästä alueesta. Ilmeisesti. Saatiin ability pointti, joten tallennetaan tähän sitten. Käytetään se ability pointti. Ultra Spirit Magnet. Most pickups will automatically be absorbed. Ihan hyödyllinen. Suurin osa niistä, ei kaikki kuitenkaan. Ai. Au. Miten mä päässyt tota kautta? Hetkonen. En. Tuota kautta ei pääse enää, joten mennään tätä kautta sitten. Takaisin. Ui, ori, ui. Niin kuin sinun kuuluukin. Noin sitten. Niin kuin jotain tyyliä, mä yritin miettiä, että niin kuin Dark Souls, jos nauhoittaisi taas enkuksen tolleen noin. Ei tunnu olevan semmoista niin kuin... Sehän oli lähellä. Ilmeisesti me... Okei, se oli kartta. Joo, selvä. Selvä homma. Tästäkään mä en muista, että miten näitä tuhottiin. Musta tuntuu, että mulla on bash. Onks mulla bashia? Katotaan. Double jump bash. Kyllä tämä meillä on. Hold Y. Aivan, me voidaan vissi... Me voitais periaatteessa käyttää tuota tyyppiä. Kyllä. Kuta äskeistä kaveria voi käyttää siihen ilmeisesti. Avatakseen tuon... alueen. Niin, Dark Soulsia ainakin mietin, että sitä nauhoittaisin. Vähän semmonen... passiivinen meininki ollut, ettei niinku... saa mitään. Kiire. Ei saa oikein mitään aikaiseksi. Yritän pysyä mukana nyt, että mitä mä tästä edes teen tällä hetkellä. Kauhean selittämistä jostain.
turhista asioista, missä ei mitään päätä tai häntä. Sieltä saadaan ensimmäinen fragmentin palanen, niin kuin haluttiinkin. Päästäänköhän me tästä sitten. Ui! Saakeli nori. Pitää uida nopeesti. Noin, mitäs täällä on? Mites teille on? Taas yksi näistä. Ja ne poksahtelee. Siellä on toinen palanen tuota fragmenttia, mitä me tarvittiin. Jaha. Se oli sit siinä. Olis toi jotain muuta? Oliko teille jotain muuta? Nyt yritän katsoa näyttää niin epäilyttävät taas, että mä haluun tonne. Ilmeisesti ei pääse ainakaan tuota kautta. Okei, tosta ei vielä mennä. Nyt voi. Sieltä saadaan karttafragmentti. Oi, siinä on tommonen. Ui, ori, ui! Huhhuh. Jeps. Hoidettiin se homma kotiin. Niin kuin kuuluukin. Tänne nopeasti ensimmäiseksi. On tätä paljon helpompi ainakin. Tää uiminen hoituu paljon helpommin kuin mitä se hoituu tolla näppäimistöllä. Se on niinku selvä homma. Että tällä. Ohjaamella toimii homma. Pitääkin. Mä en halua tänne vielä, mä voisin tallentaa nyt tähän vaiheeseen. Koska meillä on kartta, vaikka me ei tätä vissiin saada aukastua. Enää, mutta... Tule. Tule. Jaa, se oli sit siinä. Ilmeisesti tota ei saa, et vaan vartioi tuota. Tää on nyt hyvin. Näin mennä sit sinne, jos ei... Ei sitten, saakeli. Himpura sentää. Ori se lentelee ja yrittää, että... Mä oon edelleenkin vähän pihalla sen suhteen, että ollaanko me oikeesti ori vai ollaanko me... Ilmeisesti me ollaan ori. Mä tiedän. Huhhuh. Ja minne me halutaan mennä? On se kysymys. Ne on ihan väärä nappu. No justiinsa, siihen sitten. Huomannut koko piikkejä. Ei auta muu kuin uudestaan tehdä asioita. Hup. Jei, energiaa! Huhhuh. No justiinsa, mistä mä voin tollasen tietää? Eihän mä voi tollasta tietää mitenkään. Ellei mulla on jotenkin, että mä näen jotain... Joku kartan näkis, tässä puuttuu semmonen toinen näyttö kokonaan. Tai siis onhan mun tossa toinen näyttö, mut siis puuttuu semmonen karttaosuus tästä. Missä näkis vähän, että mitä, mihin on hyppäämässä.
Huhhuh. Hää? Sain sen. Ja täällä on ilmeisesti skillipuu. Ancestral tree. Absorb the light. You will learn Stomp. To use this ability, press A to leap in the air and then down to dive powerfully. Näin. Tuota ollaan etitty pitkä aikaa jo. Minä haluan tuon. Kai me ei enää takas päästä, mut miten mä ton saan? Tell me! Tääkö meidän pitää? Joo. Noniin. Eihän mä täällä oo koskaan ollutkaan. Ei oo mitään käryy, missä me mennään. Hetkonen. Jaa. No se oli siisit. Ei muuta kuin uudestaan sit. Uudestaan vaan. Noniin. Tule, tule! Noin. Haha, se oli nopeasti ohi. Nyt me tiedetään miten tappaa tommosit örkit. Possuotukset. Okei, halutaanko me jonnekin tänne? Ihan pihalle, mitä me ollaan edes tekemässä. Uidaan nyt tänne suuntaan sitten. Paljon me ollaan nauhoiteltu. Ei mitään kerro. Ilmeisesti takaisin päin. Game saved. Tänne sitten. Voidaan skipata kokonaan tuo. Päästään tästä näin. Oh yeah. Kiva musiikki täällä kyllä paljon jotenkin. Mä tykkään. Tulee tämmönen oikein rauhaisa meininki. Ei mikään kiire minnekään ja ei oo kiire minnekään ja voi vaan pelata rauhassa. Se on ehkä tärkeintä mun mielestä muutenkin tällä hetkellä, että pelais vaan rauhassa ja hittelee mitä tykkää pelailla ja ei kauheasti stressais. Mä stressan lähinnä sen suhteen, että niinku et kiinnostaaks tää peli mua niin kauheasti, jos kerran tuntuu niin vaikealta niinku päästä peliä edes pelaamaan alun perinkään. Niin, se on vähän semmonen. Kyllä mä kiinnostaa, mutta se on vaan sitten mun oma motivaatio muutenkin tän kaiken suhteen.
Hetkonen. Kyllä, kyllä. Elikkä täällä me ollaan oltukin ennen. Ja sitten... Tuolla me ei olla... Täällä on vaikka mitä alueet, missä me ei olla oltu, kun tuollakin on vettä. Mä oon kato putsattu kaikki mestat täällä. Kyllä, kyllä. Tää on kyllä ihan jees, että on kaikki tavallaan yhdessä mapissa. Se on kyllä ihan kieltämättä hieno homma. Me mennään hei takaisinpäin, koska mä taisin... Joo, no, mennään sitten tällä tavalla takaisin. Kaikki toi vaiva. Sinne me päästiin ja sitten... No au! Au. Itse asiassa me oltiin just siellä, minne mun piti mennä. Ei, hyvää päivää. Takas ylös. Koska täällä... on tämä. Noin. Juu. Noit on ihan hyvä kerätä, vaikkei niitä välttämättä tarvii. Juu, no. Tehdään se sit näin päin. Hemmeti, hemmeti, tästä tuu yhtä mitään taas. Näin. Kui hankalaa tostakin on päästä ilman, että saa damagee. Huhhuh. No, tallennettiin nyt siihen sitten. Mitä hajoo? Minne me ollaan edes menossa? Okei. Okay. Jossain tässä piti olla... Huh! Minne mä hyppäsin? Ei, mä vaan huomasin, että hei tossa kiiltää joku ja sitten mä vaan menin. Selvä. Hyvä tietää, että täällä on tämmönen, mutta mitenköhän mä pääsisin tästä. Toi kai ei ala kiiltää. Varmaankin tota kautta itse asiassa. Näin. Tututuun. Se oli siinä. Homma hoidettu kotiin. Sitten pikin. Niin lähellä. Huhhuh. Noin. Hieno homma. 2, 2, 2. Eli nyt tarvitaan jo. Kaksi.
kaksi kappaletta noita ability pointseja tähän kaikkeen. No taas. Tonne me ei voida mennä. Toi vielä. Tonne. Vähän pihalle. Mitenköhän tonne pääsee? Tuolla on itse asiassa. Tonne mä haluunkin. Tänne halutaan. Just niin. Jos sitä niin kuin tallentaisi vähän useammin, niin voisi auttaa etenemisessä. Joo, laske suoraan siihen alle. Muistaa vaan tallentaa ne kaikki on hyvin. Ai! No justi. No justi. Au. Tuon halusin vain. En mitään muuta. Alright. Olisikohan se sit siinä? Tavallaan mä haluun tonne. Se olisi ihan hyvä. Semmonen. Au. Semmonen päätös. Kohta. Eli tänne näin. Tuosta saa tuon. Tuosta lentää tuohon. Noniin. Kiitokset kaikille katselijoille. Mä yritän pitää... yritän pitää mahdollisimman paljon tuota nauhoituksia yllä ja yritetään tuoda videoita teille katselijoille. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Subatkaa, jos nyt ootte uusia, ja tuota, ei mulla oikeastaan muuta siihen sen puoleen, että tuota, nähdään varmaan seuraavassa jaksossa, mitä ikinä mä sit nauhoitankaan, varmaan orja tulee taas jakso parinen tässä, kun tätä nyt ollaan nauhoitettu. Joka tapauksessa, se on moro, ja seuraava kerta.